This is the third week and we are here with Maria from Kaunis Studio and we would like to know what's the expectation from the winner. Moi Maria. Moi moi. Hello. Mitä kuuluu? Kiitos, hyvää. No. Mitä Kaunis Studio odottaa InnoCity kilpailulta? Meidän toimeksianto oli avata kaupankäynti turisteille. Ja kaupunkihan on kasvattanut tax-free-myyntiä venäläisiä turisteja reippaasti. Että me toivotaan, että tällekin liikkeelle tulee päänavaus tämän toimeksiannon avulla. Oletteko seuranneet kilpailun etenemistä internetistä? Kyllä, ollaan kurkettu näitä sivuja. Ja siellä on tosi hyviä videopätkiä, mutta nämä on vähän ollut tiimit salaperäisiä, että mitä siellä tapahtuu, että he ei ole ihan paljastaneet, että vaikea seurata, mutta kivoja pätkiä. Okei. Se on viimeinen kysymyksiä. Mitkä kriteerit ovat tarkempia voittajan valinnassa? Juu, me toivotaan, että niitä ratkaisuja olisi pohdittu ja saataisiin erilainen uusi tapa lähestyä tähän kaupankäyntiin. Tämä tehtävä voi vaikuttaa helpolta, mutta itse asiassa niin siinä piilee kyllä kompastuskiviä, että nämä on ihan varma, että tiimit onnistuu, mutta mielenkiinnolla odotan. Kiitos Maria. Kiitos. Nähdään ensi viikolla. Kiitos Jaden. Kiitos.